Evijärvi. Noin 2600 asukkaan kunnanpitäjä 2 maakunnan rajalla. Etelä-Pohjanmaan lakeudet ja Keski-Pohjanmaan jokilaaksot yhdistyvät ainutlaatuiseksi yhdistelmäksi kumpuilevia metsämaita, pieniä peltoläikkiä ja rikasta järvimaisemaa. Evijärven keskus on kirkonkylä, josta löytää päivittäistavarakauppojen lisäksi useita erikoisliikkeitä ja palveluntarjoajia. Urheilumahdollisuudet ovat kattavat ja nuorisolle on omat harrastetilat. Opiskelukunnassa on turvattu päiväkodista lukioon saakka, josta valmistuvilla on erinomaiset valmiudet jatkaa opiskelua esimerkiksi matematiikan ja fysiikan parissa. Evijärven elinkeinotoiminta muodostuu runsaasta ja näkyvästä maataloudesta, turkistarhauksesta sekä useasta eri teollisuuden alasta. Kuntakeskuksen läheisyydessä monimuotoinen ympäristö tarjoaa elämyksiä kaikille luonnonystäville. Maisemaa elävöittävät lukuisat järvet, joista suurin on satasaarinen Evijärvi. Välijoki laskee kauniiseen Evijärveen, jonka pintaa kaarrehaaran pato säännöstelee. Evijärvi, kunnanpitäjä.